Nyt. Mä seuduilla näillä on tunnettu kalamies ja Eveliksi märisti. Kaikkuhun mailla mä pujotan ja ahti syö onkian. Leevi, pääsit videolle nytte. Nyt on videokuva. Sano moi sinne. Hummani hei laula. Hummani hei. Uputiti hummani hei. Hummani hei. Väsyttää. Ei väsytä. Syhyykö sormi silmästä? Joo. Vai silmä sormesta? Juhannuspäivää juu Isovekuna saaressa ja ilma on mitä parhain. Niin kuin kuvasta näkyy, ei voisi paljon tyynempää olla. No se toitenkin. Tuonnekin päin vähän. Loppuu kalat tästä kohtaa. Jätkät kalastaa nyt. Melkein ämpärinen on tullut särkiä meitille. Ai niin, sitäkin pitää vähän kuvata. Ämpäriä. Joo, siinä on. Sätkii hienosti just. Hyvä. Otapaa. Tuoreita kaloja on. Oot metko. Onki tää tuolla teeti. Joo, siellä on monta. Siellä on salakoita ja punasilmäsärkiä ja pari ahventakin tuli. No nyt kävi joku jo nyppäämässä tuolla, mutta kun... Oho, ei syönytkään.